tästä päästään siihen teemaan, että niin kuin mitä se sun mielestä se Tyrell itse halusi niistä replikanteista vs. mitä se niin kuin Neander haluaa niistä replikanteista. Tämä koko teema niin kuin ei välttämättä silloin, tämmöinen keinoälyn kehittyminen niin ei välttämättä 80-luvulla ollut ihan niin tapetilla kuin nykyään. Et siitähän nyt on tehty skifidystopia jo aika paljon siitä, että mitä tapahtuu sit siinä vaiheessa, kun me oikeasti kehitämme sellaisia koneita, jotka ylittää meidän kapasiteetit kaikilla tavoilla. Kyllä. Et se Skynet, että missä vaiheessa ne päättää vaan niin kuin laukasta ydinohjukset, niin et se on niin kuin enemmän nyt ollut tapetilla, että itse asiassa Blade Runner 2049 on ehkä siinä vähän myöhässä, mutta se käsittelee sitä just tuolta kantilta, että sitten kun käy niin, että luodaan joku tämmöinen tekoäly, joka on liian vapaa, joka ei ole enää orja, niin siitä pelästyneenä sitten. Mä katsoin tässä välissä, kun Villeneuve oli sitten teettänyt 3 lyhytelokuvaa siitä, että mitä tapahtuu tässä välissä. Mä katsoin niistä 2 ja toinenhan on tämmöinen lyhytelokuva, jossa tämä Neander Wallace just esittelee. Joo. Se on mielestäni ihan mahtava. Niin, siis se on aika hienosti tehty. Siinä niin kuin tavallaan hyvin, aika pienen budjetilla loppujen lopuksi yksi huone ja olisiko siinä 5 näyttelijää. Joo. Niin pystytään niin kuin tavallaan osoittamaan se, että mitä se vaatii sit siinä vaiheessa, että luodaan tuommoisia keinoälyjä, että millä tavalla niiden täytyy totella, kyllä, jotta ihminen kokee olevansa turvassa. Kyllä. You must make a choice. Your life or mine. Do you understand? Yes. Do this now. Jesus Christ. This is wrong. Human action resounds in the heavens. The bell echoes above. Ja sen takia mun mielestä näiden kahden hahmon erot on myöskin aikansa kuva siinä mielessä, että 80-luvun alussa kuitenkin tämä on niin kuin postmoderni ajatus siitä, että kaikki on jo nähty, niin sitä ei ollut vielä syntynyt. Ja sen takia mun mielestä Tyrellin hahmo on niin kuin aidosti vähän semmoinen keksijä, niin kuin Spede Pasanen. Hän niin kuin haluaa kokeilla erilaisia juttuja, on kiinnostunut siitä, mitä tapahtuu, ja on valmis laittaa itsensä alttiiksi myöskin semmoisissa tilanteissa, jossa niin kuin se sit loppujen lopuksi osoittautuu, että hän ei tee erityisen hyvää ratkaisua, mutta hän tekee sen ratkaisun. Ihan niin kuin, siis out of curiosity. Niin, pelkästään sen takia, että hän näkisi, mitä tässä käy tai mitä tässä voi käydä. Et okei, kyllä sielläkin on varmasti samanlaista hybristä kuin mitä Neander Wallacella on. Että hän varmaan siinä kohtaa kuvittelee, että hän pystyy, en mä usko, että hän avaa sen oman asuntonsa niin kuin vihamieliselle replikantille olettaen, että hän kuolee, vaan hän kuvittelee varmaan, että hän pystyy puhumaan itsestä, järkeilemään itsensä pois siitä tilanteesta. The light that burns twice as bright burns half as long. And you have burned so very, very brightly. Se on myös jännä, siis semmoinen tietty, tuossahan on just se niinku fassinaatio, semmoisen niinku kiehtovuuden voima, että ikään kuin I can't help myself. Että se niinku tietyllä tavalla haluaa nähdä sen, ja sitten just toi, että totta kai siinä on se niinku ajatus varmasti ollut sillä Tyrellillä, että niinku tässä käy hyvin, mutta silti, siis kyllähän se on niinku äärimmäisen vaarallinen tilanne, mutta silti se niinku kiehtovuus on niin suuri, ja se varmaan just se juttu, mikä Tyrellillä on ollut, että se niinku on niin suurta kiehtovuutta se niin kuin sen keksintö. Joo, ja siis mun mielestä toi kuvastaa hyvin sitä, siis sit jos mennään Wallaceen, niin ensinnäkin hän on mun mielestä sit taas oman aikansa kuva just nimenomaan sen takia, että hän on varas. Tai niin, miten tämmöistä niin kuin jonkinnäköistä kulttuurillista reappropaatiota niin kuin voidaan käsitellä, että otetaan olemassa olevia asioita. Otetaan jotain, mitä joku toinen on luonut, ja yritetään tehdä siitä luoda jotain uutta. Every civilization was built off the back of a disposable workforce. The future of the species
is finally unearthed. Wallace ei mun mielestä ole keksijä samalla tavalla, vaan hän on kapitalisti. Hmm. Siis hän on sen tyyppinen, tai itse asiassa ei ehkä, niin kuin, ei ehkä edes kapitalisti ei varmaan riitä, vaan hän on nimenomaan, hän haluaa olla vielä enemmän Jumala kuin mitä Tyrell halusi olla. Hän haluaa olla tavallaan niin kuin luomakunnan kruunu. Kyllä. Ja hänellä ei tunnu olevan sama, ei kun, niin kuin tietyllä tavalla sivuttaa tietyllä tavalla moraalin siinä kohtaa. Tyrellista on vaikea sanoa, että sivuttaako se moraali. Mun mielestä hän on niin kuin, kuvittelee jollain tavalla olevansa ehkä sen ulkopuolella. Ja ne on kaksi tämmöistä erilaista jumalahahmoa, kyllä, jotka mun mielestä kuvastaa sitä aikaa, milloin elokuva on tehty. Mm. Ja sitten toisaalta se kuvastaa myöskin sitä just niin kuin aikaa myöskin siinä mielessä, että ensinnäkin että on tämmöinen tilanne, jossa koetaan, että kaikki on jo tehty ja vain vanhoista asioista yhdistelemällä saadaan aikaa taavuutta. Ja sitten toiseksi on se, että tavallaan mun mielestä siinä kakkosen kulttuurissa on käsitetty se, että mitä tapahtuu, mikä se on se hinta tavallaan siitä. Että jos ajatellaan sitä, että Tyrellin tapauksessa on kyse just nimenomaan tämmöisestä niinku fasinaatiosta ja houkutuksesta siihen, että mitä voi tapahtua. Ja kuitenkin se sama juttu, mitä sitten useimmiten käy, että siinä vaiheessa, kun mekin puhutaan nyt esimerkiksi kloonaamisesta tai puhutaan tekoälyn luomisesta, niin se kuitenkin ihmisillä yleensä se, tai sanotaan, että tiedemies, joka on semmoisen niin kuin kehityskaaren siinä kynnyksellä, kyllä, niin se yleensä se kiinnostus vie kuitenkin yli siitä rajasta, jossa sä tiedät, että täällä voi olla todella merkittäviä seuraamuksia. Mm. Niin silti haluaa tehdä sen vaan niin kuin ikään kuin tieteen nimissä. Kyllä. Ja, tai sillä sitä ainakin perustelee. Ehkä se on enemmän vaan sitä, että haluaa nähdä, että no, kuinka pitkälle tämä voidaan työntää, niin, tämä asia. Ja mun mielestä tässä jatko-osassa on käsitetty hyvin se, että sit ollaan, kun ollaan menty sen pisteen yli, niin mitä sitten voidaan tehdä, jotta estetään se lopullinen tuho. Joo. Et jos nyt ajatellaan, niin kun verrataan vaikka just Terminaattoria ja tätä, niin tossa on tavallaan käsitetty, että millä tavalla se Skynet joudutaan pitämään aisoissa, mikä ei sitten tietenkään sit tossakaan tapauksessa onnistu täydellisesti. Sehän menee persilleen, kyllä, tietyllä tavalla. Mutta et kuitenkin siinä on niin kun ajateltu sitä tosi pitkälle, että me ei voida enää mennä tähän samaan tilanteeseen.